Leivonmäen kansallispuistoalueelta tunnetaan muutamia kiinteitä muinaisjäännöksiä. Näistä on 4 on kivikautisia asuinpaikkoja ja sitten on pari tämmöistä niin sanottua röykkiökohdetta. Kivikautiset asuinpaikat on pääasiassa, ne on järvien tai tämän järven rannalla ja iältään ne menee tuohon kivikauden loppuun. Ja yhdestä jopa on tämmöistä pronssikautista keramiikkaa, eli niin sanottua epineoliittista keramiikkaa löydetty. Ne on tyypillisesti ihan tämmöisen pyyntiyhteisölle sopivilla asuinpaikalla, eli ihmiset on silloin, kun ne on elänyt, niin niiden pääelinkeino on tullut metsästyksestä, kalastuksesta, kasvisten marjojen keruusta. Ja siihen liittyy niiden myös vuotuisrytmit ja muut, että keväällä pyydetään kutuhaukea ja kutukalaa ja muuttolintuja, samaten niin kuin syksyllä saadaan lintuja. Muutenkin kesä on ollut aina semmoista ruoanhankinta-aikaa ja talvella on sitten enemmän pyydetty turkiksia. Ja talvella muutenkin ruokavalio luonnostaan on paljon köyhempää ollut silloin ihmisillä. Ihmiset on asunut siihen aikaan, jos puhutaan nyt kivikauesta. Ne on asunut tämmöisessä niin sanotussa salvoskodissa. Eli siinä on matalat, ehkä 4-5 hirskerran korkuiset seinät ja niiden päällä on semmoinen keilamainen katto. Tulisijat näissä asumuksissa on keskellä. Ne on semmoisia joko pyöreitä tai neliskanttisen mallisia ja osittain maahan kaivettuja, jotta lämpö pysyy siellä paremmin. Sitten on myös tämmöisiä kesäasuntoja, kevyempiä vähäsen, jossa ei ole tulisijoja sisällä, koska kesällä ei ole lämmitystä tarvittu sillä lailla. Ihmiset on asunut nämä asuinpaikat ihan fyysisesti kunnolla, miten ne siellä rannoilla. Ne on sillä lailla, että jos niin kuin vedenpinta on tietyllä tasolla, niin siinä yleensä on aina semmoinen rantaterassi, jonka päällä ne on ollut. Eli ne ei ole ihan siinä aivan vesirajassa ollut, mutta sanotaan, että rantaterassi on saattanut olla 1,5 metriäkin korkeampi, niin siinä päällä on ne asumukset, se koko elintoiminto on tehty. Vähän niin kuin nykyään on hyvät rannoilla olevat kesämökit, niin samalla lailla ne silloinkin on laitettu lähelle hyvään vesirajaan hiekkarannoilla monesti. Sen jälkeen niin kuin muinaisjäännöksissä, jos katsotaan näitä kivikautisia asuinpaikkoja, niin tulee semmoinen aika pitkä aikaväli, jolta ei tunneta mitään. Eli käytännössä mennään rautakaus, ettei tunneta täältä mitään. Samaten keskiaika mennään kokonaan läpi, ettei tunneta mitään. Tämä voi selittyä osittain eränkäynnillä, joka oli hämäläisten tämmöistä kaukomaiden hyötykäyttöä, jolloin Pälkäneeltä, Sääksmäeltä, muualta on tälläkin alueella on kuljettu ja metästetty ja muuta. Että se, niin kuin ne tavallaan jäänteet on Hämeessä, mitkä kuuluu tämän alueen käytöstä. Ne on siellä. Sen jälkeen tullaan uuteen aikaan ja silloin alkaa täällä tämmöinen niin paikallinenkin asutus enemmän tulla voimistumaan. Silloin täältä löytyy jopa vähän muinaisjäännöksiä. Tuossa on muutama pyyntikuoppa, jotka ajoittuu suunnilleen tähän vaiheeseen. Eli keskiajan lopun ja uuden ajan taitteeseen 1500-1600, ehkä jopa 1700-luvun alkuun. Sen jälkeen seuraavat muinaisjäännökset, jotka tälläkin hetkellä on niin sitten niin rekistereissä. Näitä uusia nyt ei ole vielä viety sinne, koska ne just vasta löyty. On nämä röykkiökohteet. Täällä on parinlaista, että on tämmöisiä viljelyröykkiöitä, jotka liittyy ihan viljelyyn joko kaskeamiseen. Ja siinä kaskiröykkiön tarkoitus on pitää kerätä lämpöä siihen viljelyalalle. Päivä aurinko lämmittää röykkiö ja yöllä se röykkiö luovuttaa lämpöä, joka estää hallan tuloa. Sitten on totta kai semmoisia röykkiöitä, jotka on nykyykin peltoviljelyhommista, että korjataan pelloilta kivet pois ja viiän reunoille, mutta ne ei ole silloin muinaisjäännöksiä vielä. Ja sitten tässä on muun muassa tuossa Joutsniemessä on tämmöisiä vedenkorkeusmittareita, röykkiöitä, joihin on merkitty vedenkorkeuslukemia ja, tai merkitty ne röykkiöt paikalle, että missä on vesi ollut. Se liittyy tähän järven vedenpinnan laskuun. Mutta nekin on jo muinaisjäännöksiä nykykatsantokannan mukaan. Tässä on oikeastaan aika hyvin lyhyesti ja tiivistetysti tämä kansallispuistoalueen esihistoria-osuus. Tämä on hyvin tyypillistä keskisuomalaista järvialuetta, eli täällä on käytännössä vain kivikautta ja sitten muutamia myöhempiä, eli historiallisen ajan, lähinnä uuden ajan, eli keskiaikaa nuorempia kiviröykkiöitä, jotka liittyy viljelyyn, joko kaskiviljelyyn tai sitten jopa peltoviljelyynkin.
tälläkin alueella, jos katsotaan vähän laajemmin Leivonmäkeä ja Joutsaa ja katsotaan Päijänteen rantaan saakka, on olemassa kolmenlaisia kiviröykkiöitä. Yhdet on Lapin rauniot, sitten on nämä viljelyröykkiöt ja kolmannet on, niin kuin täälläkin on, näitä vedenpinnan korkeusröykkiöt. Jos lähdetään nykyajasta taaksepäin katsomaan, niin nuorimmat on näitä vedenpinnan korkeusvaihteluita. Että silloin 1800-luvulla ainakin on tehty tämmöisiä mittauksia, että on merkitty, että missä vedenpinnan korkeimmat ja matalimmat vaihtelut on ollut niin siihen. Sitten mennään taaksepäin ajassa, niin sitten tulee viljelyröykkiöt. Ja niitä on joko peltoröykkiöitä, mitä nykyäänkin tehdään, kun kivetään peltoja, niin kivet on johonkin saatava kasaan. Tai sitten on kaskiröykkiöitä, joita tämäkin on oikeastaan aika lähellä savolaista kulttuuria. Savossa on tämmöinen kaskiröykkiökulttuuri ollut ihan hyvä. Eli kaskihan sinällään itse ei tarvi kivien poistua, se viljely siinä, vaan niiden röykkiöiden tarkoitus on toimia kiukaina. Eli päivässä aikaan aurinko lämmittää ne ja sitten yöllä, jos sattuisi Hallanvaara tulemaan, niin se lämmin kivikasa luovuttaa pelloille ympärilleen lämpöä. Se on tämmöistä viljelytekniikkaa. Ja sitten mennään taaksepäin ajassa, niin päässään Lapin raunioihin. Ja näitä on nyt niin kuin Rautakauen puolelta ja sitten mennään pronssikauteen, eli noin vanhimmillaan 1500 ennen Kristusta. Ja nämä on hautoja sitten. Mutta ne on yleensä keskittyy tämmöisille, aina on järvien rannalla ja pitää olla semmoinen paikka, missä on joku niemen nokka tai muuten semmoinen, josta näkee hirveän hyvin tuonne järvimaisemaan. Se on ollut tärkeä. Tai oikeastaan muuta paljon ei Lapin rauniostakaan pysty sanomaan. Niitä ei täällä kansallispuistossa ole. Niitä ei täällä ole, koska tässä ei ole semmoista maisemaa, ja se ei kuulu. Että tämän alueen löytyy tuolta oikeastaan Joutsan puolelta, ja sitten lähdetään mennään Hartolaan, ja sieltä alkaa tulla voimakas rautakautinen kulttuurikin lähelle. Pyyntikulttuurilla me itse tarkoitan sitä, että siihen kuuluu kivikautinen kulttuuri kokonaan, jossa se elämisen pääasiallinen toimeentulo tulee eläinten pyynnistä, kalastuksesta, luonnon marjojen juurten ja luonnon kasvisten keräilystä. Et siihen ei liity sillä tavalla viljelyä, että se olisi tuonut sen perustoimeentulon. Tosin kivikauella kyllä tulee ympäri Keski-Suomea ja täälläkin niin ensimmäiset viljelymerkit tulee 2000 ennen Kristusta. Tulee aika, se on ihan kaikkialle leviää, mutta se on hyvin pienialaista. Se on semmoista kokeilua siellä, kokeilua täällä. Ja sillä niin kuin tavallaan niin ruuan kannalta sillä ei ole varmaan ollut merkitystä, että ei siitä olisi leipiä saanut tai puuroja. Että sitä ennemmin ajatellaan, että se on houkutellut vain riistaa paikalle, tehty riistapeltoja. Ja ne on kaske. Ne on kaskeamalla ihan täysin. Peltoviljely tulee oikeastaan vasta ensimmäiset kunnolla niin 1700-luvulla, 1800-luvulla ensimmäistä. Siihen saakka on ihan täyttä kaskeamista vaan. Niistä varhaisimmista viljelyhommista, niin siinä on no tietenkin just, että kun tehdään riistapelto, niin sinne tulee hirvet, jänikset, linnut, kaikki tulee lähemmäs ihmistä. Sinun ei tarvitse itse kulkea sitä omaa virkapolkuasi niin pitkään tehdä. Ja lisäksi sitten, jos siitä viljaa jää, niin siitä voidaan tehdä olutta ja muuten viettää hauskaa elämää sitten vähän aikaa. Tämä on siis toinen tässä lähistöllä oleva kivikautinen asuinpaikka. Ja tämä on löytynyt vuonna 1992 inventoinnissa. Ja inventoinnissa, kun etsitään tämmöisiä kivikautisia asuinpaikkoja varsinkin, niin silloin pitää tavallaan tehdä aina tämmöinen muinaisranta-ennallistus. Ja tällä alueella se on hirveän helppoa, koska vedenpinnat on suunnilleen samoissa, missä ne nyt on. Eli voidaan katsoa nykyisiä rantaterasseja ja paikkoja ja katsotaan aina semmoinen hyvä, tasainen, auringon suuntaan oleva rantaterassi. Ja se merkitään, että on potentiaalinen paikka. Ja sitten inventoinnissa tänne tullaan ja aletaan tekemään lapiolla kuoppia maahan, koska niin suurimmasta osasta kivikautisia asuinpaikkoja niin maanpinnan yläpuolelle ei näy yhtään mitään. Vaan ne kivikautiset kerrokset on siellä noin 30-40 senttimetrin syvyydellä maan sisässä. Ja tämmöisellekin alueelle, mikä tässä on, tähän on ollut pakko tehdä tuommoinen 30-40 kuoppaa, jotta pystytään määrittelemään ensinnäkin se, että mikä tämä on yleensäkin. Onko tässä mitään. Ja sitten jos löytyy jotakin, niin saadaan määriteltyä ne rajat, että minkä kokoinen alue se on ollut, joka on sitten se asuinpaikka ja samalla sitten on tämmöinen suojeltu muinaisjäännös. Ja se on niin oikeastaan se aluerajauksen tärkeys tulee tästä suojelupuolesta, koska tällä on aika suuria vaikutuksia maanomistajien oikeusturvaankin suoraan. Tältä paikalta on löydetty palanutta luuta, joka on aina semmoinen oikein hyvä merkki kivikautisesta asuinpaikasta tai pyyntikulttuuriasuinpaikasta. Kumpaa nimeä haluaa käyttää. Että se tulee ainoastaan ihmistoiminnan seurauksena. Lisäksi tässä oli ollut likaista maata tuolla, eli niin sanottua kulttuurimaata.
Eli maaperä värjäytyy aina, jos mitä ihmiset tekee, toimii siinä, elää. Niin se maan pinta, sen hetkinen elinpinta värjäytyy semmoiseksi, tai nykyään se näkyy semmoisena tummanruskeana maana siellä, muuten suht puhtaan hiekan seassa esimerkiksi. Ja tästä paikasta ei ole sen enempää, että inventoinnissa ei ole tarkoituskaan tutkia sillä lailla pohjia myöten koko paikkaa, vaan sen tarkoitus on vaan etsiä, mitä on missäkin ja minkä kokoisella alueella. Sitten jos halutaan tutkia tarkemmin, niin se on erillisen tutkimuksen paikka. Tämä on järven rannat. Semmoisilla paikoilla ne ihmiset on ollut. Ei tarvitse etsiä mistään niin kuin syvältä sisämaasta, koska ei ne ihmiset siellä ole kulkenut, vaan ne kaikkein parhaimmat asuinpaikat on järvien rannoilla. Mä oon joskus sanonut, että jos katsot semmoisen ihanteellisen kesämökkipaikan, siis aivan taivaallinen kesämökkipaikka, niin 99% varmuudella siinä on kivikautinen asuinpaikka. Koska niillä ihmisillä on ollut varaa valita ne parhaimmat paikat, missä ne asuu ja elää. Eli tässä on tämmöinen kivikauden lopun asuinpaikka ja ehkä pronssikauden alun, koska täältä on löytynyt pronssikauteen ajoitettua keramiikkaa, niin sanottua epineoliittista keramiikkaa. Tarkemmin minä tiedän, onko se nyt tätä, onko se pöljän tyyppiä asbestikeramiikkaa tai muuta, mutta kumminkin ihan kivikauden lopun tuosta 2000-500 ennen Kristus siihen aikaan käytetty Keski-Suomessa tätä pronssikautista keramiikka. Mutta siis käytännössä se kulttuuri on ollut täysin kivikautinen. Niillä on vaan uuden tyyppinen astia ollut mukana. Se mitä tässä nyt näkee paikan päällä ilman kaivamatta ja muuta katsoen, tässä on mahdollisesti, niin tässä olisi kaksi ehkä kotapohjaa. Nehän selviää vain tutkimalla ja kaivamalla. Mutta ne yleensä näkyy tämmöisenä laakeina, maljamaisina painaumina. Tässäkin katsoin, niin tässä on yksi minun heti tuossa vieressä on tuommoinen vajaa 5 metriä halka sieltä oleva täyttynyt painanne jo. Eli tämä on yksi mahdollinen ja samaten sitten tuossa takana on toinen samankokoinen. Että tämmöisellä kuluneella paikalla niin ne monesti on tämän näköisiä nämä kotapohjat. Eli jos lähtee tuosta tavallaan olettamuksesta nyt, niin tällä paikalla olisi ollut nyt ainakin 2 asuntoa. Ja sitten jossakin on tulisijat, koska ihmiset on lämmittänyt, paistaneet ruokaa. Ja se on yksi, mistä muun muassa just kivikautiset asuinpaikat tunnistaa, on tulisijojen jätteet. Eli pyyntikulttuurissa, kivikaudella, rautakaudella, ihmisillä on ollut tapana tämmöisen metsästyshommin, kun on syöty joku paistettu liha, muu elukka, lintu, kala, mikä tahansa. Sen jälkeen ne luut on heitetty siihen nuotioon palaamaan. Sitä ei ole sinällään, en mä ainakaan arkeologipiirissä missään teksteissä löytänyt, että minkä takia sitä on, mutta yksi hyvä asia, mitä mä oon itse miettinyt, niin on se, että kun luun pistää palaamaan, niin sehän palaa tosi kuumalla, korkealla lämpötilalla. Se on tuonut lämpöä vaan yksinkertaisesti. Ja samalla jätteet saadaan heitettyä. Siis ihmiset, milloin ne on tähän tullut, niin sehän oikeastaan ainoa ajoitustapa, mikä on jäljellä tästä, niin on just nuo keramiikat. Ja ne just viittaa siihen pronssikauteen. Eli sen tarkemmin tästä ei pysty sanomaan muuta kuin, että se on noin 1500-500 välillä ne ihmiset ollut tässä. Että siihen päättyy arkeologian keinot. Sitten jos tätä kaivettaisiin enemmän, tutkittaisiin ja jos löytyisi jotakin radiohiiliajoitettavaa, niin sittenhän päässään taas voidaan ajoittaa se näyte, että antaako se erilaisen tuloksen, mutta todennäköisesti se ei antaisi. Nyt ollaan tämmöisellä kohteella, jota epäillään, että tässä olisi muinaisjäännös. Eli on tämmöinen maastossa erottuva syvä painanne ja kohta ollaan katsomaan, mitä se on. Pitää sisällään ja jos se on muinaisjäännös, niin silloin dokumentoija, eli otetaan koordinaattitieto, otetaan valokuvat ja katsotaan kuvausta, tekstikuvausta vaan, että mitä tämä on pitänyt sisällä. Ja siinä vaiheessa viimeistään, kun on todennut, että tämä on muinaisjäännös, niin tähän paikalle tulee muinaismuistolaki voimaan, jonka jälkeen tähän paikkaan kajoaminen on ankarasti kielletty. Hyvin yksinkertaista. Eli se, miten tämä lähdetään toteamaan, niin yksinkertaisesti tässä vaiheessa vielä pitää kaivaa tuohon takana olevaan monttuun kuoppaa tai kuoppia yksi viiva useampi. Se riippuu, että selviääkö se kuinka monesta kuopasta, että onko tämä minkälainen. Epäilys tässä on, että tässä on 2 vaihtoehtoa, että on joko tervahauta tai pyyntikuoppa. Tervahauan ja hiilihaudat, jotka on samannäköisiä maastossa kuin pyyntikuopat yleensä, erottaa pyyntikuopasta yksinkertaisesti siitä, että niissä on aina hiiltä. Kun taas pyyntikuopassa ei ole. Ja iän pystyy tämmöistä kuopasta määrittelemään sillä, että onko siinä turpeen alla semmoinen harmaa
niin sanottu huuhtoutumiskerros, joka Keski-Suomessa muodostuu noin 300-400 vuotta. Riippuu vähän paikasta, mutta 300 vuotta on ihan hyvä keskiarvo. Eli ei muuta kuin vaan lapiolla tällä kertaa kaivamaan, että tämän jälkeen tähän kohteeseen, josta on muinaisjäännös, niin ei saa kajota ilman museoviraston lupaa. Eli katsotaan ensimmäistä kuoppaa. Yleensä tehdään tämmöinen lapion pistolla. Saa hyvän kokoisen montun kolmelta suunnalta auki. Ja käännetään turvetta sen verran, että pystyy. Nyt tässä näkyy ihan selvästi, että täällä ei ole hiiltä. Eli tämä ei ole tervahauta tai hiilihauta. Ja tässä näkyy tätä turpeen alapinnassa just muodostumassa olevaa huuhtoutumiskerrosta. Eli tässä kohan on vähän paksumpaa. Eli tämän mukaan tämä ikä on tuon kuopan kohdalta niin vähän yli 400 vuotta. Sitten jos katsoo muualta, näitä kannattaa näitä kuoppia tehdä tämmöisen kun etsii, niin muutama. Eli yksi kuoppa ei välttämättä kerro aina. Tuossa riittää, että katsotaan vaan hyvin heikko toinen, tehdään vielä kolmas. Nyt tänne laijalle. Joo, eli tämä on pyyntikuoppa, eli tämä on muinaisjäännös. Ihan selvästi, siitä nyt ei ole epäilystäkään. Ja tämä ikä on noin 300-400 vuotta, eli menee johonkin 1600-luvulle. 1500-luvun loppu-1700-luku. Eli silloin taas tietää, että tällä alueella ei ollut peuroja, niin tämä on hirveän pyyntiin tehty. Ja tuolla on kaksi muutakin vielä, niin ne kuuluu tähän samaan ketjuun, mutta katsotaan, niistä pitää katsoa vielä tämä ikä, että onko ne samaikäisiä. Eli aina on mahdollisuus, että ne voi olla eri-ikäiset, ne on yksittäisiä kuoppia, kun eri aikaan tehty, mutta se selviää tällä kuopan tekemisellä. Nyt vaan dokumentoimaan koordinaatit ylös. Valokuvaus, kirjallinen tieto. Halkasia, katsotaan aina pyyntikuopasta syvyys. Siinäpä se. Pyyntikuoppa on osa isompaa järjestelmää aina. Että itse pelkkä kuoppamaassahan ei kerää yhtään mitään muuta kuin harhaan astujan siihen. Eli pyyntikuoppa aina liittyy niin sanotut hangasaidat. Eli kun kuvitellaan, että me on itse tässä nyt niin kuin pyyntikuoppa, niin ne aidat on yleensä semmoisia sektorimalliin laitettuja, pisimmillä jopa 5 kilometrin mittaisia aitoja. Ja on käytetty, siis niitähän ei ole tehty sillä, että lyödään pystytolppa ja tehdään niin kuin joku perinteinen aita, vaan ihan luonnon puita kaadetaan ranteelle, eli kaadetaan samaan suuntaan, josta niistä muodostuu aitaukset. Eläimet juoksevat, niin ne ei pääse sitten sieltä niin aitojen läpi menevään, vaan ne koko ajan kohdistuu pienempään suppilopohjaan. Ja siellä lopulta on sitten pyyntikuopat. Niitä saattaa, että voi olla, että siellä on yksi kuoppa tai sitten on pari kolme rivissä, niin kuin tässä tapauksessa on. Ja näiden kuoppien välissä on vielä myös aidat. Ja monesti on ollut, että kuoppien eteenkin on laitettu matala aita. Ja itse kuoppia ei ollut peitettynä mitenkään, se on ihan turhaa. Sillä se matala aita siinä eessä tekee sen, että eläin tulee, se juoksee, se näkee matala aijan, niin se hyppää sen yli. Ja ilmalennon aikana ei pysty enää muuttamaan mitään suuntaa, vaan siellä on ottamassa pyyntikuoppa, johon se rosahtaa rintakehä eellä. Ja todennäköisesti etujalat on mennyt aina poikki, mutta se on säilynyt hengissä. Eli sittenkään niin teurastamisella ei ole ollut kiire siinä, vaan sen on voitu ihan rauhassa tehdä, että se on tavallaan ollut jääkaapissa odottanut siinä se eläin. Ja sitten otetaan nahat ja lihat ja sisäelimet talteen. Pyyntikuopissahan ei ole ollut paalua pohjalla, koska se vain tuhoaa suurimman osan eläimistä. Tämä paaluperinne tulee tämmöistä susikuopista ja muista, joiden tarkoituskin on ollut, että se tapetaan se elukka sinne heti ja muulla ei ole väliä. Nyt ollaan Haapasalossa ja tässä on vähän toisenlainen kohde nyt kyseessä. Eli samanlainen niin kuin näyttää kuopanteelta maastossa, mutta tällä kertaa me ei olla muinaisjäännöksen äärellä, vaan nyt ollaan nuoren tervahaudan kohdalla. Tervahaudat ja pyyntikuopat erottaa toisistaan hyvin helposti ensinnäkin sillä, että tervahaudassa on aina sitä hiiltä mukana. Ja monesti näissä on hyvin tämmöiset massiiviset korkeamultareunat, semmoinen kehä tämän kuopan ympärillä. Ja varsinkin näissä nuoremmissa löytyy vielä sen kehän ulkopuolelta semmoisia pienempiä kuoppia, jotka on syntynyt siitä, että tervahaudan päälle kun kasataan maata ja
multaa ja turpeita, niin ne kuopat on syntynyt siitä, että se aines on otettu siitä ihan vierestä. Ja tässäkin tervahaudassa on vielä kaiken lisäksi ollut halssi, eli putki, jota pitkin se terva on valunut sitten täältä haudasta pois. Lyhyesti, jos tästä katsoo vielä jotakin lisää, niin yksi, mikä on iän määrityksellä hyvä keino aina tämmöisissä kuopissa ja varsinkin tervahaudassa, on ensimmäiseksi katsoa sitä ympäristöä ja puustoa. Tässäkin tervahaudan päällä ei kasva kuin tämmöistä närekkuusta. Eli sekin kertoo, että tämä on aika nuori, varsinkaan kun tästä puuttuu semmoiset isot vanhat kannot, eli ei ole tehty mitään metsänhakkuuksia ja muita tämän tervahaudan käytön jälkeen. Tervahaudan ja hiilihaudan erottaa toisistaan sillä, että tervahaudassa on aina se kuoppa pohjalla, koska tervahautahan kasataan sinne kuopan pohjalle tämmöiseksi keilamaiseksi, jossa on kaareva päällyssä. Sen sijaan hiilihauta kasataan aina tasaiselle maalle ja se kasataan siihen päälle sillä lailla niin tavallaan kolmiulotteiseksi viuhkamaiseksi, eli joka suuntaan semmoinen puoliympyräksi palloksi. Eli siinä on se ero, että sitten kun hiilet on kerätty pois, niin sinne jää tasainen maa, jonka ympärillä on semmoinen maarengas, vähän niin kuin donitsi jälki, joka jää siitä jäljelle, kun taas tässä tervahaudassa on syvä kuoppa ja maarengas. Hyvin semmoisia yksinkertaisia havainnointikeinoja. Ja muinaisjäännökseksi tämä tervahauta ei luokitella sen takia, että koska tämä on sen verran nuori ja tämä on yksittäinen. Eli yksittäiset tervahaudat yleensä ei ole muinaisjäännöksiä. Mutta sitten jos tervahautoja on 2 tai 3 tai puhumattakaan enemmän, niin silloin ne on muinaisjäännöksiä melkeinpä iästä riippumatta. Tällä hetkellä historiallisen ajan muinaisjäännöksissä menee semmoinen raja, että noin 1800-luvun alkua vanhemmat kohteet on muinaisjäännöksiä ja sitä nuoremmat ei ole. Niin, että tässä näkyy ihan selvästi tämä hiilikerros, mikä tässä on, että on niin selvästi ihan palannutta maata, ihan selviä hiilen kappaleita näkyy olevan vielä. Että kunnon tervahauta. Samallahan tästä on hiiliä saatu, eli hiilet on aina tervahauan sivutuote ja ne voidaan käyttää sepän töissä. Aikaisemmin menneenä vuosisatoina niitä on käytetty myös raudan sulatukseen. Että se on ollut ihan hyvä sivubisnes ihmisille. Historiasta tiedetään hirveän vähän. Jos ajatellaan sekin, että se materiaali, kuvitellaan koko kulttuuria, mikä silloin on ollut, kaikki ne vaatteineen, astioineen, käytöstapoineen, ihon koristeineen, miten tukat on laitettu, kaikki mahdolliset kuvitellaan. Sitten, että mitä siitä säilyy nykypäivän. Käytännössä kaikki orgaaninen huitassaan heti pois, ne ei säily. Sitten, tai organ säilyy just joku luu, joka saattaa hyvästi, että se on palannut, niin sitten se säilyy. Kiviesineistä, jotka on jäänyt sille paikalle, mikä satutaan löytämään, niin mitkä sinne on jäänyt, ne löydetään. Eli se niin pienenee. Mä oon itse sanonut sitä jollakin luennoilla, että vaikka että, tuolla meidän museosta jäisi jäljelle yksi kuulakärkikynän korkki, niin se kuvastaa sitä suhdetta, mikä siitä kivikautisesta yleensä esihistoriasta kulttuurista jää jäljelle. Ja siitä korkista pitää tehdä ne koko kulttuurin kuva, johtopäätökset, mitä on. Mutta sitten kun niistä korkki löytyy tuolta, kynänperä löytyy tuolta, auto löytyy tuolta, sitten kun niitä alkaa ympäri Suomea tulla näitä pikkusiruja, niin niistä saadaan jonkinlainen taas teoreettinen kuva, että minkälaista se on ollut.